ei olekaan. Meillä on nimittäin tänä iltana maailman ensi-ilta. Jokeritehtävässä tulee esiintymään hetken kuluttua Matti Nykänen! Tervetuloa! Koristaa. Tutut kasvot sieltä mua tuijottaa. Ihmisillä hauskaa on, ne nauraa saa. Paha poika heitä jälleen hauskuttaa. Mennään eteen, oli puhdas tunnelleen. Joka löpin arvoinen. Tää on mun elämää, mistä aina elää. Satusedät se pitää. Tää on mun elämää, mistä aina elää. Kun karut löpit kepittää. Tätä mistä ja tätä elämää. Tuntuu, että elän kaksoiselämää. Oikeaa ja otsikoiden värittämää. Nyt jauhaa euroja, jauhaa hämmentää. Sen tiedä, kenen taskun voitot jää. Mennään eteen, ole puhdas tunnelleen. Mut onko silti joka löpin arvoinen? Tää on mun elämää, mistä aina elää. Kun satusedät se pitää. Tää on mun elämää, mistä aina elää. Kun karut löpit kepittää. Tätä mistä ja tätä elämää. Loistavaa! Matti Nykänen, Samurai-orkesteri, Jussi Niemi, kitara, Samu Nummela, basso, Jani Juvonen, rummut. Matti, terve! Terve. Se oli komeita meininkiä, Matti. Mites tarina kertoo, että keikoilla menee vähintään yhtä kovaa? Joo, täytyy sanoa, että meillä on keikoilla mennyt tosi kovaa, että meillä on ollut semmoista 700–600 henkeä. Ja se, mitä tänään iltapäivälehdessä on lukenut, että me heitetään leipäkkiin, niin se ei pidä paikkaansa. Tää koko toimittaja on leipäkki, koko jätkä. Siinäs kuulitte! Hyvä kotikatsoma, tämä oli siis maailman ensi-ilta Matin kappaleesta Tää on mun elämää. Kiitoksia Matti Kiitoksia. ja Samurai-orkesteri!